Se on sellainen Canada Cup-peli, mitä joskus KV-junioreissa pelattiin. Pelattiin puolikkaalla kentällä vielä ja Hakametta ykkösallissa oli silloin aina finaalipelit siinä turnauksessa ja niistä on ekat muistot kyllä. Hienoa siellä aina ollut pelata, että jotenkin siinä on oma tunnelma. Tietenkin isä on pelannut Ilveksessä ja pikkupoikana se oli aina se ykkösalli, missä kävi pelejä katsoen, niin aina siinä on oma hieno fiilis ollut ja aina ollut hieno tunnelma siellä. No, vähän jännittävää tietyllä tavalla, että se on ollut niin erilaista kuitenkin, kun on tottunut siellä pelaan Ilves-paidassa ja nyt on tullut sitten kalvopaita sinne, mutta toisaalta sitten kun on kalvopaita, niin tehdään kaikki kalpan eteen ja sen eteen, että oma joukkue voittaa, mutta on siinä kieltämättä aina pieni ekstra taas ollut, kun sieltä on niin paljon historiaa itsellä ja koko suomalaisella jääkiekolla. Suuret perinteet tulee, tietenkin ensimmäiset MM-kisat on siellä pelattu ja Ilveksellä on todella monta mestaruutta ja samoin on Tapparalla ja vähän sellainen niin kuin suomikiekon kehtoja, mistä kaikki on sitten hallikiekkoon lähtenyt.